tuntuu? Haluaisitteko, että sellaisesta huutosta, minkä äsken kuulitte, tulisi teidän arki? Että kadut tulisi täyteen ihmisiä purkissa, joiden alle voi kiivetä kuka tahansa? Että uutisissa kuulisi joka päivä autojen tuhopoltoista? Että kuinka monta on vetetty turpin tai raiskattu tai jopa tapettu, kun sharia-laki kerran on niin päättänyt? Sanotte, että se ei ole todellisuus, että sellaista ei tule Suomessa ikinä olemaan. Mutta olette jo sen verran aivapestuja, että kun pyysin graafikkoa laittamaan Suomen lippua ilmoituksen, hän sanoi, no joo, Suomen lippu ja leijonavaakuna ovat sellaisia kuvia, joita voi tulkita rasistiseksi. Siis te olette järjestämässä pidettään Suomi Suomena mielenosoitusta ja pelkäätte, että teitä haukuttaa rasisteiksi sen takia, että laitatte historiallisen leijonavaakunan kuvan ilmoituksen. Pelkäätte tulla haukutuksi, jos rakastatte omaa perinnettä, maatanne, lippuanne. Pitäisikö heti vetää salkon Daeshiksen lippu? Eikö odota 10 vuotta, jolloin se varmasti tulee liehumaan Suomen yllä, jos jatkatte saman tahtia? Orjuuden ylin muoto on se, kun orjuutetut tuntevat itsensä olevansa vapaita. Sitä ei ikinä tule tapahtumaan, sanotte te. Niin sanoivat myös ihmiset Saksassa, Ruotsissa ja Ranskassa. Niissä maissa on jo tänään hengenvaarallista liikkua kadulla shortseissa ja oluttölkki kädessä. Ruotsissa matut sanovat suoraan, että ruotsalaiset miehet ovat idiootteja. Ne anta pois maan ja rahat, eivätkä puolusta naisia. Niiltä pitääkin ottaa rahaa ja maat ja raiskata niiden naiset. Tämä on se todellinen suvatsevaisuuden evoluutio, kun ihmisellä alikehittyy tai kuihtuu vaaran tunne, tai sitä ruvetaan pitämään sairautena. Suvatsevaisuuden tautin tulos on kuolema, ja tämä epidemia tuhoaa kokonaiset kansat. Maahantulijoista tänne asti pääsevät ne, jotka on fyysisesti paremmassa kunnossa. Ovat petkuttaneet tai jopa tappaneet päästäkseen tänne. Saman aikaan kun siellä kaukana kuolevat taistelussa ja sota-alueella oikeat sotamiehet, naiset ja lapset. Ottako oikeita turvapaikkahakijoita, kiitos. Tuokaa lapset ja naiset tänne piiloon, kunnes miehet taistelevat kotimaat vapaksi. Älkää tuhlatko rahaa suomen kielen opettamisen. Matujen kuuluisi palata kotiin takaisin, kun vaara on ohi. Eikö se mene näin? Kuulostako reilulta peliltä? Olisiko jollakulla sitä vastaan jotain? Heillä on kuulema! Kaikki ulos! Moni teistä kokee, ettei edes oma ahkeruus enää takaa toimeentuloa ja että demokraattianne ei toimi. Euroopan union tällaisena kuin se on nyt tulee lakkautta epäonnistuneena Neuvostoliiton kloonina. Se ei palvele mitään lailla Eurooppa tai eurooppalaisten tarpeita. Ainoastaan vasemmiston pyrkimyksiä ja Euroopan islamointia. Kukaan ei vaati rajojen sulkemista. Vaan haittamaahanmuuton lopettamista. Ei kukaan vaati täydellistä rajojen sulkemista ja muuri pysäyttämistä rajalle. Suomi ei vaan halua Turkille mitään viisumivapauksia, koska ette voi tukea islamistista diktatuuria. Jos muualla rajat ei kestä, niin Suomi putoaa. 100 000 haihamaahanmuuttajaa on Suomelle tuhoksi. James Hirvisaari on sanonut, Puliton hommissa kenties ikävintä on se, että pärjätäkseen joutuu mielistelemään roistoja. Ja moni muuttui itsekin roistoksi ja valehtelijaksi. Suomalaisten on noustava. Teillä ei ole enää aika poliittisiksi korrektiksi leikkeihin. Kansan on pakko nousta ja laittaa nyrkki pöytään. Kansa ei tunne omaa voimaa. Kansan ei pidä palvella poliitikoita, vaan poliitikot palvelkoon kansaa. Ja jos ette tykkää siitä, mikä tänään tapahtui maassa, täytyy se ilmaista mahdollisimman kovalla äänellä, että he ymmärtäisivät. Jos he eivät tee sitä, mitä kansa haluaa,
Sitä seuraa poliittisen uran loppu. Kansa ei tarvitse uusia puolueita. Jos puolueet ovat asiat epäkunnossa, täytyy siis korjata se sisältä päin. Poliitikkojen on itse pakko se tehdä tai lähtettävä. Olkaa rohkeita, kuten sanoi Mahatma Gandhi. Aluksi he eivät ole huomavinaan sinua. Sitten he nauravat sinulle. Ja sitten he taistelevat sinua vastaan. Ja sitten sä voitat. Teidän tulevaisuutena on teidän käsissä. Tänään ei enää nauretta meillä. Käynnissä on taistelu. Ja sitten me voitetaan. The victory will be ours.